Niin, eli Meriaura on sinänsä perustoiminnoltaan ihan tavallinen laivan varustamo. Eli meillä on erilaisia rahtilaivoja, joista me osa omistetaan itse, osa on vuokrattu ulkopuolelta ja ne kuljettaa tavaraa paikasta toiseen. Mutta se, missä me erotaan tavallisesta laivanvarustamosta, on pitkäjänteinen ympäristötyö, jossa me on kehitetty biopolttoaineita omaan käyttöön. Meillä on tiettävästi maailman ensimmäiset laivat, jotka on suunniteltu niin, että ne pystyy tätä bioöljyä käyttämään polttoaineena. Meillä on omaa bioöljytuotantoa Uudessakaupungissa. Ja erityisen tärkeää on se, että meidän bioöljyn raaka-aine on niin kuin jäteperäistä, eli me ei käytetä mitään ruoantuotantoon kelpaavaa raaka-ainetta bioöljyn tuotantoon. Sen lisäksi siellä Uudenkaupungin yksikössä meillä on biokaasulaitos, joka tekee ihan biojätteestä biokaasua ja ottaa myös talteen kaatopaikkakaasut, jotka muuten pääsisivät vapautumaan ilmakehään. Ja siellä on myös kuivalle maalle sijoitettu kalankasvattamo, joka toimii suljetun kierron periaatteella, eli sieltä ei pääse suoraan vesistöön ollenkaan ravinteita, mikä on nyt perinteisen kalankasvatuksen se heikko kohta. Biokaasulaitoksen biokaasua käyttävä generaattori, niin sen tuottama hukkalämpö esimerkiksi voidaan hyödyntää siinä kalankasvattamossa. Kalankasvattamon kalanperkuujätteitä voidaan käyttää bioöljyn tekemiseen tai sitten biokaasun tekemiseen. Ja me pystytään tällainen niin kuin hyödyntämään kaikkia mahdollisia raaka-aineita siinä omassa prosessissa. Sen lisäksi meillä on nyt ihan pian valmistumassa 2 uutta rahtilaivaa, joita kutsutaan nimellä EcoCoaster. Ja ne on suunniteltu olemaan maailman energiatehokkaimpia rahtilaivoja. Eli ne kuluttaa vähemmän polttoainetta kuin perinteinen rahtilaiva ja sen lisäksi ne pystyy käyttämään bioöljyä. Meidän näkemyksen mukaan niin kun ilmastonsuojelu on hyvin keskeinen osa Itämeren suojelua. Eli jos halutaan pitää Itämeri hyvässä kunnossa, niin myös ilmasto täytyy pitää hyvässä kunnossa. Osittain samalla porukalla ollaan esimerkiksi perustettu tämmöinen Atmosmare-säätiö, joka toimii ennen kaikkea ilmastonsuojelun parissa. Laivanvarustamo, joka on kovin kiinnostunut ympäristönsuojeluasioista. Ja taustallahan on tietenkin se, että selkeä luonnontieteellinen ymmärrys, että jos ympäristöasioista ei pidetä hyvää huolta, niin siitä koituu ennen pitkään kamalan suurta haittaa kaikille.